työ. Tämä ei todellakaan ole, niin kuin Raamattu sanoo, että se ei ole taistelua lihaa ja verta vastaan, vaan pimeyden henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksissa. Me olemme sen kokeneet, että joskus kun lähtee tällaisille evankeliumismatkoille, niin tuntuu, että ihan niin kuin sellainen raskas käsi laskeutuisi päälle. Ja tuntuu kovin sellaiselta vaikealta, mutta sitten kuitenkin Jumalalta tulee se apu. Apu tulee Herralta, ja kun hän kutsuu johonkin tehtävään, hän myöskin antaa sitten siihen tehtävään voimaan. Me olemme nyt Eikan kanssa Suomi mukaan luettuna saaneet asua jo 4 eri maanosassa, ja ainakin 5 tai 6 maanosassa saaneet viedä evankeliumia eteenpäin. Se on ollut suurta arvoa, koska Raamattuhan sanoo niin, että Jeesuksen sanoi, että menkää ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan karkotukseen. Tämä on hyvin selvä teksti, eikö? Ja meidän tulee pysyä tässä sanassa, sanan tekstissä. Olenkin sanonut aina nuoremmille saarnaajille, evankelistoille, kun nyt itse koen olevani jo vähän tämmöinen niin kuin vanhempi sisaristi. Mä uskallan heille sanoa, että pysykää tässä sanassa. Että jos emme pysy tässä Jumalan sanassa, niin me olemme kuin lastut lainilla. Yksi sanoo sitä ja toinen sanoo tätä. Ja tämä Jumalan sana, se on kokonaistotuus. Luin hiljattain eräästä lehdestä, oli tehty kuulemma tällainen tutkimus, että kuinka ateistit ovat älykkäämpiä ihmisiä kuin uskovaiset. Ja mä ajattelin, että mihinkään tuokin tutkimus perustuu. Nimittäin muun muassa tällaiset henkilöt kuin Werner von Braun, joka on vastuussa siitä, että ihmiskunta on menettänyt kuuhun. Hän on uudesti syntynyt uskovainen mies. Atomifyysikko Filbert, joka tutki ilmestyskirjaa, hän sanoi, että ei ilmestyskirja nyt loppujen lopuksi ole niin vaikea tajuista kuin sitä ajatellaan, että se on ei-teknisenä aikakautena eläneen ihmisen kuvausta siitä, mitä hän näki, ja hänen piti kuvata sitä sillä sanavarastolla, mikä siinä hänellä käytössä. Ja sitten vielä mainitsen erään henkilön, nimittäin Michael Faraday, joka on sähkömagnetismin keksijä. Vieläkin eri yliopistoissa ympäri maailmaa opetetaan hänen opetuksiaan. Kun hän saarnasi Lontoossa, hänen kollegansa monet tulivat häntä kuuntelemaan ja tulivat uskoon. Elikkä eiköhän nyt voida sanoa, että aika lailla niin kuin tätä aivokapasiteettia kyllä löytyy täältä näiden miesten pääkopasta. Minulle kerran eräs henkilö sanoi, meidän perheemme hyvä ystävä, poika, hän sanoi minulle tällaisen asian, että joo, että kyllä se on niin, että ihminen on itse Jumala. Että ihmisessä on se, että ihminen on itse Jumala. Niin mä sanoin, että no panepas pari tähteä tuikkimaan tänne taivaalle. Ja nyt ensin sen, niin katsotaan sitten. Pelaa sitten lisää asioita. No mä aion nyt teille ensin saarnata vähän semmoisen lyhyen herätyssaarnan, ja sitten mä puhun teille vähän suomalaisempaa tekstiä. No, siunutuksi lopuksi, no niin. Mä aloitan täältä Matteuksen evankeliumista, ja aloitan täältä hyvin tutusta vertauksesta Matteuksen mukaan luku 22 ja 38 Suomen 12 kirkolliskokouksen vuonna 38 käytäntöön ottama käännös, joka on minun erittäin rakas. Meillä on ollut eri maissa mahdollisuus vertailla eri Raamatun käännöksiä, ja tämä käännös, joka on tehty suoraan kuningas Jaakon käännöksistä, on valtavan hyvä suomalainen käännös. Ja luen täältä vapahtajan Jeesuksen nimessä. Mutta noustaan hetkeksi rukoukseen ennen kuin jatkaa. Rakas vapahtaja, taivaallinen Isämme, Jeesuksen Kristuksen nimessä me haluamme olla tänä iltana sinun pyhien kasvojesi edessä. Ja kiitos, että sinä olet voimallinen puhumaan sanasi kautta, myöskin vajavaisten palvelijoisi kautta. Herra, kiitos, että tänäkin iltana sinulla on mahdollisuus olla heikoissa väkevä. Ja Herra, kiitos, että puhut jokaisen sydämelle. Herra, niin ettei kenenkään tarvitse lähteä tyhjin sydämin pois tästä salista tänä iltana, vaan he ovat saaneet kokea,
että sinä kaikki valtias taivaan Jumala, sinä rakastat ihmistä iankaikkisella muuttumattomalla rakkaudella. Sinä annat vielä tänäkin päivänä tulevaisuuden ja toivon. Tätä me pyydämme Isän Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Luen täältä nyt aivan suoraa Raamatun tekstiä vapahtajan Jeesuksen nimessä. Ja Jeesus rupesi taas puhumaan heille vertauksille ja sanoi: taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka laittoi häät pojalleensa. Ja hän lähetti palvelijansa kutsumaan häihin kutsuvieraita, mutta nämä eivät tahtoneet tulla. Vielä hän lähetti toisia palvelijoita lausuen: sanokaa kutsutuille, katso, minä olen valmistanut ateriani, minun härkäni ja syöttiläni ovat teurastetut, ja kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Mutta he eivät siitä välittäneet, vaan menivät pois, mikä pelloilleen, mikä kaupoilleen. Ja toiset ottivat kiinni hänen palvelijansa, pitelivät pahoin ja tappoivat. Mutta kuningas vihastui ja lähetti sotajoukkonsa ja tuhosi nuo murhamiehet ja poltti heidän kaupunkinsa. Sitten hän sanoi palvelijoillensa: häät ovat valmistetut, mutta kutsutut eivät olleet arvollisia. Menkää siis teidän risteyksiin ja kutsukaa häihin, keitä tapaatte. Ja palvelijat menivät ulos teille ja kokosivat kaikki, keitä vain tapasivat, sekä pahat että hyvät, ja häähuone tuli täyteen pöytävieraita. Mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. Ja hän sanoi hänelle: ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle, vaikka sinulla ei ole häävaatteita? Mutta hän jäi sanattomaksi. Lopetan nyt hetkeksi tähän. Kun me keskustelemme näistä asioista, hengellisistä asioista ihmisten kanssa, niin usein löytyy miljoona ja yksi selitystä, että no, kyllä minä jollakin tavalla uskon johonkin korkeampaan voimaan, taikka no kyllä minä rukoilen usein tai jotakin vastaavaa, mutta kun kysymme, että oletko uskossa Jeesukseen, niin sitten saattaakin joskus tulla ihan hiljaista. Mutta tiedättekö, tässä nyt Raamattu tuo meidän eteemme myös miehen, joka jää sanattomaksi. Ja miksi? Hänellä ei yksinkertaisesti ole mitään, millä hän voisi itseensä puolustaa. Hyvin ystävällisesti häntä puhutellaan. Minulla ei ole teologista selitystä siihen, kuinka hän oli mahdollisesti päässyt sisäpuolelle. Mutta meidän täytyy myöskin ottaa huomioon se, että tässä Jeesus puhuu vertauksia. Ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle, vaikka sinulla ei ole häävaatteita. Ja tämä miespoloinen, hän jää sanottu. Hänellä ei ole mitään, millä hän voisi selittää tätä asiaa. Selitykset ovat turhia. Ja niin kuin luin, tämä lukemani Raamatun kohtahan liittyy tähän suurempaan kokonaisuuteen, jossa Jeesus puhuu taivasten valtakunnasta, verraten sitä kuninkaaseen, joka laittoi häät pojallensa. Ja hän lähetti palvelijansa kutsumaan hänen kutsuvieraita. Olen sanonut usein ja sanon nytkin sen, että kun me olemme tällä paikalla, olemmepa sitten laulajia, evankelistoja, saarnamiehiä, me emme ole ensisijaisesti joitakin artisteja tai taiteilijoita, vaan me olemme palvelijoita. Ja meillä on muuten aikamoinen työnantaja, itse taivaan Jumala, joka on lähettänyt meidät viemään tätä kutsua Jumalan pojan häihin, Karitsan häihin. Mutta ajatelkaa, että ihmiset eivät halunneet tulla. Mikä valtava sanoma tässä oravan pyörässä tänä päivänä juoksevalle ihmiselle. Sanokaa kutsutuille, katso, minä olen valmistanut ateriani, minun härkäni ja syöttiläni ovat teurastetut, ja kaikki on valmiina. Tulkaa häihin. Milloin tämä kaikki tehtiin valmiiksi? Se tehtiin silloin, kun Jeesus riippuu Golgatan keskimmäisenä ristillä. Kun hän sanoo, se on täytetty, silloin tehtiin valmiiksi kaikki se, mitä tarvitaan meidän syntiemme sovittamiseen. Ja kun hän nousi kolmantena päivänä ylös kuolleista, ja Jeesuksen ylösnousemus on historiallinen tosiasia,
se on fakta, se on vedenjakaja. Ajatelkaa, kuinka monelle hän ilmestyy ylösnousemuksensa jälkeen. Nämä fysiikan lait eivät enää sitoneet häntä. Hän saattoi tulla opetuslastensa luo lukittujen ovien takaa. Ja mitä hän sanoo? Rauha teille. Ja sanotaan, Raamattu kertoo meille sen, että hän ilmestyi yli 500 ennen ylösnousemistaan. Olen tehnyt siitä joskus luettelua, kenelle kaikille hän ilmestyi. Emmauksen tien kulkijoille, Maria Magdalenalle. Muuten veljet, tiedättekö te sitä, että nämä naiset menivät haudalle ensin? Hallelujaa! Tiedättekö, että minua aina niin riemastuttaa, että nämä naiset menivät haudalle ensin. Kyllä nämä veljetkin tuli sitten perässä. Ja Pietarille riittää se, kun hän vaan kurkistaa sinne hautaan. Hän näkee ne kääriliinat. Eräässä Aapeli Saarisalon kirjassa kerrotaan siitä, kuinka nämä kääriliinat olivat mirhan ja aloen sekoituksen vaikutuksesta sellainen kova kotelo. Eli silmän räpäyksessä Pietari tajuaa yliluonnollisella tavalla Jeesuksen ruumis on tullut tuon kotelon sisältään. Pääliina oli sinne erikseen laskustettu. Naiset menivät haudalle ensin. Naiset, jotka eivät tuhon aikaan kelvanneet edes todistajaksi oikeudessa. Jeesus tässäkin mielessä oli todellinen vallankumouksellinen. Kristuksessa ei ole miestä eikä naista. Me olimme kaikki samanarvoisia. Kaikki on valmiina. Tulkaa hän. Mutta sitten täällä jatketaan, että eivät siitä välittäneet, menivät pois. Kuka pelloilleen ja kuka kaupungin. No onhan se ihan totta, että mehän teemme näitä arkipäivän askareita niin kuin kuuluukin. Kuka menee hoitamaan peltotilkkuansa nykyisten EU-direktiivien mukaan? Tai kuka menee hoitamaan sitten liikeasioitansa? Eikä siinä mitään pahaa ole. Tämä on sitä elämää, missä me elämme tässä maailmassa. Mutta kuinka usein kaiken tämän oravan pyörän keskellä me unohdamme sen, mikä on kaikkein tärkeintä. Ja se on se, että me olemme iankaikkisuusolentoja. Elämä ei pääty kuolemaan. Lue vaikka tänä iltana kotiläksyksi Luukkaan evankeliumin 16. luku, joka kertoo rikkaasta miehestä ja Lasaruksesta. Ei tullut enää muutosta rikkaan miehen elämään kuoleman jälkeen. Hän oli valinnut osansa tämän elämänsä aikana. Ja Raamattu sanoo toisaalta, tietäkää, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntiä anteeksi. Eli me teemme nämä hengelliset ratkaisumme tämän elämän. Missä me tiedämme, kun meidän vuoronumeromme tulee, vaikka lähdemme silmänräpäyksessä? On hyvä olla varmaa. Kyllähän Jeesus tiesi sen, että kaikki ihmiset eivät tule ottamaan tätä kutsua vastaan. Toisia hänen palvelijoitaan pieksettiin, pideltiin pahoin ja tapettiin. Perillä tieto kertoo meille, että kaikki Jeesuksen lähimmät oppilaat Johannesta lukuun ottamatta saivat kärsiä marttyyn kuoleman. Tuomas lävistettiin keihällä Juhlien saavutessaan. Markuksen otti kiinni raivostunut pakanajumalia palvelussa ollut roskaväki. Raahasivat häntä kaulan ympärille kielotusta narusta, kunnes hänen ruumiinsa oli vedellinen kuoli. Paavali mestattiin. Perimätiedon mukaan Matteusta ruoskittiin ennen teloitusta. Ja perimätiedon mukaan Pietari ristiin naulittiin pää alaspäin. Koska hän ei katsonut arvolliseksi sitä, että hänet olisi ristiinnaulittu samalla tavalla kuin hänen herransa. Ja Johanneksesta historiitsija Eusebius kertoo, että hänet vangittiin keisarin Domitianuksen aikana, mutta vapautettiin keisarin Nervan aikana, jolloin hän palasi Efesoon noin 100 vuoden pitäisenä. Ja oli siellä sitten opetti seurakuntaa. Ajatelkaa, kun luetaan Johanneksen kirjeitä, niin siellä Johannes on jo 100-vuotias, hän sanoo, että emmekä vielä tiedä, mitä meistä tulee. Musta on aika hyvä ajatus, että jos me ollaan 100-vuotiaita, niin emme tiedä vielä, mitä meistä tulee.
No hyvähän siitä tulee silloin, kun Jumala vie meissä työnsä päätökseen. Mutta joka tapauksessa ajatelkaa, silloin siellä Iranissa, Teheranissa, kun rakastui Jumalan sanaan ja aloin oikein lukea tätä Raamattua, oikein ihmettelin sitä, että kuinka nämä samat miehet, jotka olivat siellä peloissaan juutalaisten fanaatikkojen tähden Jeesuksen ristiinnaulitsemisen jälkeen. Nämä samat miehet, muutamaa lukua myöhemmin apostolien tekojen toisessa luussa, Pietari saarnaa niin, että Jerusalemissa 3000 ihmistä tulee uskoon ja heidät kastetaan. Mitä heille oli tapahtunut? He olivat nähneet Jeesuksen elämän. Jeesus oli näyttänyt heille kätensä ja jalkansa. Hän oli ilmestynyt heille ja sanonut, katsokaa, että minä tässä olen. Hän ei ollut hallusinaatio, hän ei ollut aave. Hän söi ja joi heidän kanssaan. Ja kun Jeesus otettiin ylös taivaaseen, siellä enkelit tulivat ja sanoivat, mitä te Jerusalemin miehet katsotte? Tämä Jeesus, joka otettiin ylös, on tuleva samalla tavalla. On tuleva samalla tavalla. Keisarit Roomassa, tuohon aikaan Johanneksesta sanotaan vain, että hän oli patmosvuodolla vangittuna Jumalan sanan tähden. No jos nyt ajatellaan, kehitellään tämmöistä ajatusta, että Johannes oli nähnyt ylösnouseen, niin ei kai hän nyt ala kumartaamaan Jumalana jotakin keisarihahmoa. Samanlaista salimöhkälettä, mitä mekin olemme. Haloo! Hän oli nähnyt ylösnouseen Jeesukseen, ja siksi hän tiesi, että parempaa on edessä päin. Ja ajatelkaa, nämä miehet eivät pitäneet henkeänsä itselleen minkään arvoisena, kunhan vain suorittivat sen tehtävän, jonka olivat Jumalalta saaneet. Ja ajatelkaa, koko silloinen maailma kuuli evankeliumin sanaa. Ei ollut sellaisia hienoja internettejä ja muita, mitä meillä tänä päivänä, mutta koko silloinen maailma evankeliumin. Ja Jeesus tiesi sen, kuinka näitä hänen palvelijoitaan tultaisiin kohtelemaan. 7. jae sanoo näin, mutta kuningas vihastui ja lähetti sotajoukkonsa ja tuhosi nuo murhamiehet ja polttiheiden kaupunkinsa. Tässä on ennustus Jerusalemin hävityksestä, joka tapahtui noin 70 jälkeen Kristukseen, kun roomalainen sotapäällikkö Titus hyökkäsi tuohon kaupunkiin hävittäisemään tasan. Eli tässäkin Jumalan profeetallinen sana osoittaa, kuinka totta Raamattu on. Kaikki on tapahtunut niin kuin on kirjoitettu, ja kaikki tulee tapahtumaan niin kuin on kirjoitettu, tahdonpa sitä tai kaikkea. Palvelijat menivät ulos teille ja kokosivat kaikki, keitä mä tapasin. Sekä pahat että hyvät, että tiedätkö, joskus mä lisään päivät ja lomat. Enkä varmaankaan tarkoita kenenkään ihmisen ulkonäköä, sillä me kaikki olemme omalla tavallamme kauniita ja Jumalan ainutkertaisia luomuksia. Mutta kuinka usein me voimme olla sisäisesti rumia? Täynnä murhaa ja vihaa ja kateutta, katkeruutta. Monenlaisia poispantavia asioita. Uskovaisinakin. Ja silloin me tarvitsemme Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa. Minä ainakin olen sitä tarvinnut. On ollut asioita, joita olen saanut katua, voisi sanoa, että sinutella tuhkaa päähän ja kävellä vaikka säkissä hetken matkaa. Mutta sitä minun ei ole tarvinnut ikinä katua, että olen lähtenyt seuraamaan Jeesusta Raamatun osoittamalla tavalla, Jeesuksen tavalla. Totta kai se oli Eikalle taloudellinen shokki, kun päätin, että ne entiset keikat jää. Mutta sitäkään asiaa ei ole tarvinnut koskaan katua. Jumala on antanut paljon parempaa tilaa. Kuningas meni katsomaan pöytävierään ja näkee tämän miespolonisen, jolla ei ole häävaatteita. Ajatelkaapa, että itämaisen häätavan mukaan se oli häänjuhlien isäntä, joka hankki häätavan myös vieraan.
ja Golgatan ristillä, niin kuin jo sanoin, meille hankittiin se puku, jossa ei ole tahraa eikä minkäänlaista ryppyä. Ja ainoastaan ja vain siinä puvussa me pääsemme kerran korteista sisään kaupunkiin. Ajatelkaa, että kuninkaalla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Tässä jakeessa 13 kerrotaan eteenpäin. Silloin kuningas sanoi palvelijoidensa, sitokaa hänen jalkansa ja kätensä ja heittäkää hänet ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, sillä monet ovat kutsutut, mutta harvat valittu. Ja valittuja ovat ne ihmiset, joille kelpaa tämä arvo. Ajatelkaa näin yksinkertaisesta asiasta loppujen lopuksi on kysymys. Ehkäpä se juuri siksi on valittu niin vaikea. Ihmiset yrittävät omilla ansioillaan. Ei tule valmistumaan. Ainoastaan Jeesuksen perikaa. Jeesuksen sovitustyön kautta, Jeesuksen ylösnousemuksen kautta ja takia meidät Isä Jumala vanhurskautti, niin että Kristuksessa me olemme täysin kelpoiset puhtaat. Tänä päivänä olen ollut kokemassa sitä, että jollakin tavalla myöskin hengellisessä kentässä niin kuin puurot ja vellit alkaa olla todella sekaisin. Ja niin kuin mainitsin tuosta uskonmuhdistuksesta, niin jouduin omassa elämässäni, kyllä te nyt vielä jaksatte 5 minuuttia kuunnella jaksatteko. Niin haluaisin palata vuosia taaksepäin silloin vuonna 1976. Niin oikeastaan mä voisin kertoa sen Tukholman tapahtuman. Olin täällä silloin, kun Eikka herätettiin keskellä yötä. Olin täällä Tukholmassa erässä ruotsalaisen henkilön omistamassa yökerrossa. Olin laulamassa siellä, en päässyt siitä eroon, olin allekirjoittanut sopimuksen ja minun oli pakko sinne mennä. Ja tämä yökerron omistaja kertoi minulle olevansa ateisti ja hän oli aika ilkeä suorastaan minulle. Hän oli jostakin ruotsalaisesta lehdestä lukenut, että oli tullut uskoa, siitä kirjoitettiin aika paljon, kun se oli mukavasti nyt niin ihmeellistä sitten, että joku iskelman maailmasta ja sieltä solvistaksesta tulee uskoon. Mutta sinä yönä, ja kun tiedättekö, katselin sitä humantunutta yleisöä siinä, minulle tuli todella paha. Eikä se ollut mitään hurskastelua, vaan se oli terve reaktio uudesta syntyneessä ihmisessä. Koin sen vastenmielisenä. Enkä sano tätä siksi, että olisin halveksinut näitä ihmisiä, vaan säälin näitä ihmisiä. Ja sinä yönä menin hotellihuoneeseen ja polvistuin ja sanoin, Jumala, pelasta tuo mies. Ja tästä ei kerta kaikkiaan tule mitään muuta. Ja ajatelkaa, mitä tapahtui kotona sinä yönä. Meillä on ihmeellinen Jumala, joka vastaa. Älä hellitä, jos sinun puolisosi ei ole vielä uskossa. On toivoa. Kristuksessa meillä on toivoa. Mutta tässä menee nyt ihan pika muutaman kohdan läpi. Jos joku olisi tullut ihminen sanomaan minulle, että no et sinä nyt siellä tanssipalkoilla ja muualla voi enää lauleskella, kun olet uskossa, niin saattaa olla, että olisi jopa vähän ärtystynyt. Mutta kun tämä asia tuli täältä sanasta niin selkeästi esille, niin siksi sitä ratkaisua ei tarvinnut koskaan katua. Jouduin vastaamaan omassa tunnossani tällaisiin kysymyksiin. Voinko olla mukana sellaisessa, mikä ei lähennä Jumalaa? Ajatelkaa, jos nyt Eija Merillä laulaisi näitä, mä sulle luvannut en ruusutarhaa jossakin kapakassa tuolla humaltuneille ihmisille, niin tulisiko siitä semmoinen tunne, että olen viemässä näitä ihmisiä lähemmäksi Jumalaa? Vai tulisiko siitä kenties semmoinen ajatus, että olen viemässä heitä kauemmaksi Jumalaa? Minne olen viemässä heitä? Lavealle tielle. Minne se johtaa? Kuka uskaltaa sanoa ääneen, mihin lavea tie johtaa? Kadotuksessa. Kaikki mitä teette, tehkää Herran Jeesuksen nimessä ja Jumalan kunniaksi. Kolossalaiskirje 3:17-23. Mitä Jeesus tekisi asemassasi? 1 Johanneksen kirje 2:6. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaihtamaan niin kuin hän vaihtaa. Onhan se selvää, että me emme tässä aina onnistu. Jeesus Kristus on aina
joka on ollut syntynyt. Kuitenkin kaikessa kiusattu ilmaisuutta. Me lankeamme, me erehdymme. Mutta kun me nousemme siitä ylös, tunnustamme syntimme, meillä on pääsy veri lähteelle ja Jeesuksen Kristuksen veri, kun me tunnustamme syntimme ja hylkäämme, Jeesuksen veri puhdistaa meitä kaikista vääryydestä. Mitä Jeesus tekisi asemassasi? Annako ihmisille väärän idolin, väärän kuvan Jeesukseen uskovasta? Voiko olla edelleen täällä tanssimassa ja maailmanviennissä ja kuitenkin puhua uskossa? Olenko veljeni vartija vai hieltäjä? Olenko väärän Herran palveluksessa? Mitä siellä sanotaankaan? Voidaanko palvella kahta Herraa? Haloo? Ei voi. Kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Ja meidän on ihan turha yrittää repiä yhtään ainutta lehteä täältä Jumalan pyhästä sanasta, koska Jeremiassa sanotaan, että Jumala itse valvoo sanansa toteuttaakseen. Sen takia on ihan turha repiä esimerkiksi roomalaiskirjeen ensimmäistä ja kertotaan toisilta pois. Kyllä te tiedätte, jos olette, mitä tarkoittaa. Jos tahtoo seurata Jeesusta, niin kyllä meidän tulee kulkea pahoissa, eikä väärin alueella. Ollaan kristittyjä Raamatun osoittamalla tavalla. Jeesuksen tavalla. Toimia Jumalan kirkkaudeksi ja kiitokseksi, Efesolaiskirjeen. Sitten joudun myöskin omassa tulossani vastaamaan Galatalaiskirje 6 ja 14. Rakastanko ristiä vai tätä maailmaa? Ja ensimmäinen Galatalaiskirje, jos tahtoisin olla ihmisille mieliksi, en olisi enää Herran. Jos voin näin tehdä, minussa on sittenkin vielä sitä niin sanottua, sanotaan nyt kaamaan kielellä, maailmallisuutta. Otetaanpa se täällä yksi Johannes. Johannes ensimmäinen kirja ja luen sen tältä. Älkää rakastako maailmaa ja sitä, mitä maailmassa on. Sillä jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmän pyyntö ja elämän korskeus, se ei ole isästä vaan maailmasta. Ja maailma katoaa sen himo, mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Eli minun motiivini, jos olisin jäänyt sinne, se olisi ollut väärä motiivi, todistaa Herrastani. Vain erottautumalla ja pyhittäytymällä tästä niin sanotusta maailmallisuudesta voin todella auttaa ihmisiä. Ja astumme reilusti leirin ulkopuolelle. Nyt kun monet, tai ainakin jotkut sanovat, no kyllä sitä voi uskossa ja olla ja sitten tehdä sitä ja tätä. Huomatkaa nyt, että en puhu teille mitään lakikirjaa, enkä jotain orjapiiskuria, vaan sitä, että ihminen, joka on uudesti syntynyt Jumalan hengestä, hän haluaa mielellään palvella Herraa. Me erehdymme ja kompastumme ja kaadumme, mutta noustaan ylös. Ei jäädä sinne rapalla täkköön tai sikakaukaloille, jonne sielun vihollinen niitä yrittää viedä. Mutta se, että astuu reilusti sinne leirin ulkopuolelle, se saa ihmisten silmissä oikein semmoisen tarvittavan shokkihoidolle. Ja hetkinen, mikäs tuolle ihmisiltä on oikein tullut. Ja olla uskovainen toisenlainen, miellyttävällä tavalla erilainen. Ei luotaan työntävällä tavalla erilainen. Ei sillä tavalla, että on Raamattua lyömässä päähän jotakin ihmisiä. Vaan se, että me rakkaudessa palvelemme Herraa. Rakkaudessa palvelemme lähimmäisiä. Kaikki on toisenlaista. On olemassa Jumalan valtakunnan musiikki, niin kuin maailman musiikki. Meidän on tehtävä ero tämän maailman ja Jumalan valtakunnan. Me tosin olemme tässä maailmassa, mutta me emme ole tästä maailmasta. Vaan Jumala on kutsunut, erottanut meidät tästä maailmasta omaksi perheekseen. Ja kun hän tulee kerran takaisin, hän ottaa täältä ainoastaan omassa. Nyt mä oon tosi surullinen niiden julkisuuden henkilöiden tähdellä. En halua mainita kenenkään nimiä, mutta esimerkiksi nämä New Agein papittaret,
joita Suomessa tuntuu löytyvän myöskin aika korkealta tasolta siellä show-maailmassa. Sanoisin, että he ovat sortuneet jopa aivan noituuteen asti. Maailma ei ole vaikuttu. Ovatko nämä nyt siis vääriä profeettoja, jotka nauttivat julkisuudesta toisella sektorilla ja mielistelevät lehtiä? Herätystä ei ole koskaan syntynyt tällä tavalla, eikä voi syntyä. Meidän on maksettava se hinta, vaikka meistä on maksettu täysi hinta. Mutta meidän on maksettava se hinta, vain muuttuneet ihmiset muuttavat tätä maailmaa. Voi kuinka toivoisin, että tämä joukko täällä, että me emme mukautuisi tämän maailman ajan mukaan, vaan että me voisimme tulla pieniksi, täyttyä edelleen jatkuvasti pyhällä hengellä, niin että Jumala saisi tulla suureksi meidän elämässämme. Nimittäin Jumala ei käytä itsessään suuria ihmisiä. Jumala ei käytä niitä, jotka itse luulevat olevansa jotakin. Hän valitsee sen, joka ei mitään ole, tehdäkseen mitättömäksi sen, joka jotakin on. Ja sitten kun Jumala valitsee jonkun, niin siihen ei muuten sitten kellään ole nokautettavissa. Se vaan on niin. Jumala valitsee, kenet valitsee. Mä oon joskus sanonut vävylle, joka on saarnaajana siellä Uuraisilla. Heillä on nyt siis 7 lasta, 8 on taivassa, odottaa meitä siellä, mä enää kuulin. Ja olen sanonut hänelle, että kyllä Jumala omat kukkonsa kyyniin. Ja sitten hän sanoi siihen perään, ja anoppilat. Joo, kyllä se saattaa olla vähän niinkin sitten joskus. Ja hän on siellä nuori saarnamies ja hän on kovasti edistynyt. Kyllä Jumala on häntä anoppanut. Ja ihanaa, että tämä perhe kasvattaa lapsiensa Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Ajatelkaa, mikä valtava visuaalinen määrä tulee kaikenlaista saastaa, siis meidän nuorten ja lasten näkyviin. Ja mä olen todellakin huolissani nuorista ja lapsista tällä päivänä. Viekää lapsia ja lasten lapsia pyhäkouluun, missä he kuulevat Jeesusta. Vanessa, säkin pyhäkouluun. Ihana Vanessa. Mä halusin Vanessa Jeesus määrätellä uudelleen. Se on vähän isommat. No niin, ja sitten siunatuksi lopuksi tämä Matteuksen evankeliumin ihana kohta, jossa Jeesus sanoi näin. Ja ajatelkaa siis Jeesuksen sanat, jos mitkä ovat hyvin arvovaltaisia sanoja. Jeesus itse sanoo täällä näin. Jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähden, hän löytää sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon, taikka mitä voi ihminen antaa sielunsa vimmaiksi. Eli meidän jokaisen ihmisen elämä on Jumalan silmissä kallisarvoisempi kuin koko tämä maailma. Kaikki ne kultaharkkoineen, kaikki ne öljymiljardeineen, kaikki ne dollareineen. Sinun sielusi on arvokkaampi. Mitä sinä voitat, vaikka voittaisit koko tämän maailman, mutta saisit sielullesi vahingon. Heräisit eräänä päivänä kadotuksen tuskassa. Meille on uskottu tämä evankeliumin sanoma, ja siksi meillä on myöskin vastuu kertoa siitä, että on olemassa taivas ja kadotus. Eikä puhua ihmisille vaan jotakin korvasyyhmiä ja sanoa, että elä elämäsi niin kuin tahdot ja tee syntiä niin paljon kuin huvittaa ja sitten taivas sinua odottaa. Ilman veden muodosta ei ole anteeksi antaa. Ja kun Jeesus nousi ylös, missä hän on tänä päivänä? Hän on siellä, missä hänen sanotaankin olevan. Hän on isän oikealla puolella. Ja ajatelkaa, tälläkin hetkellä hän rukoilee meidän puolestaan. Juuri sinun puolestasi, joka istuu täällä tänä päivänä. Nyt me painamme päälle rukoukseen. Ja me kiitämme siitä, että meillä on vielä tämä armon hetki. Että vielä voimme tulla ahtaasta portista sisäpuolelle. Lähteä kulkemaan kaitaa tietä
Jeesusta Kristusta seuraten. Tässä olemme aivan hetken painuneena rukoukseen, emme vilkuile toisiamme, mutta olemme aivan hetkisen hiljaa Pyhän Jumalan kanssa edessä ja tutkimme sinua. Mä uskon, että täällä on tänä iltana monia, jotka toivovat rukousta puolesta. Voit koottaa kätesi missä vain asiassa ja rukoilemme sinua puolesta. Jumala siunatkoon teitä. Täällä nousee usein käsi. Jos tuntuu, että sinun elämäsi on repaleinen ja sinä kuulet siellä jotain tuskien tarvitaan, Jeesus voi auttaa sinua. Sillä Jumalan poika tekee meidät vapaaksi. Kaikesta siitä, millä sielun vihollinen on yrittänyt rikkoa meidän elämään. Hän tekee meidät vapaaksi. Hän antaa voiman vapautua vääristä addiktioista, vääristä tottumuksista, vääristä tavoista. Ja sä saat uuden elämisen arvoisen elämän ja tässä ajassa ja kerran perin iankaikkisen elämän Jumalan taivaassa. Tehdään sillä lailla, että noustaan tässä lopussa nyt ihan kaikki ylös. Ja rukoillaan yhteen ääneen. Isä meidän rukoilu. Mutta tässä ennen kuin rukoilen, niin sanon teille, jotka kätenne nostitte, tai vaikka ette kättännekään rohkeudet nostaa, niin Jumalan palvelijana minulla on oikeus julistaa katuvalle ihmiselle kaikki hänen syntinsä anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Jos olet katunut elämäsi, olet katunut vääriä valintojasi ja tahdot tänään aloittaa alusta, niin sinä voit tulla Kristuksen luokse tänä iltana. Ja sinä saat kokea sen saman rauhan, jonka Eikka on kokenut, jonka minä olen kokenut, jotka miljoonat ja miljoonat ja miljardit ihmiset ovat kokeneet kautta aikojen, kun he ovat lähteneet Jeesusta Kristuksen seuraamaan. Kyllähän te osaatte isänne rukouksen mukaan. Nyt luetaan Isä meidän, joka on taivaassa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päivänä. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntymme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meidän kiusaukseen, vaan päästä meidän pahasta. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Aamen, aamen. No niin, tähän saadaan nyt sitten päätämme tältä illalta. Kiitoksia kun tulitte. Siellä on varmaan sitten kahvia ja mitä kaikkea siellä on. Veli, sinä. Ole hyvä ja tule kertomaan. Mutta voi kuinka toivoisin, että voitaisiin tehdä semmoinen päätös, että jos niin käy, että me emme koskaan tässä elämässä enää toisille tapaisi, niin kerran taivaassa. Kerran taivaassa. Halleluja. Olkaa siunatut Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja nauttikaa siitä, että tämä pelastuksen lahja on ilman. Me emme vielä päätä, että tilaisuutta, vaan tässä tulee kahvin väliin. Sitten jatketaan. Mitäs me sinne jatketaan? Jatketaan tätä iltaa. Okay. No niin, tässä on kahden välissä ja sitten siinä jatketaan. No niin, kahvittajan välissä tehdään sillä tavalla tämän kahvin aikana, että jos kaikki ei sovi tuolla, niin täällä voi myös tulla istumaan ja juomaan kahvia. Ja jos haluaa seurustella, niin kun kahvit olette juoneet, niin tulkaa sitten keskustelemaan tänne niin. Että kahvilla saa niin istumapaikkaa.